Olen Saana. Asun perheeni kanssa Rovaniemellä. Rakastan täällä sitä, että luonto on läsnä koko ajan. Metsään, mäkeen ja joelle pääsee astumalla ovesta ulos. Olen lumilautailut lähes 30 vuotta ja siitä 10 ympäri maailmaa kisoissa ja laskureissuilla. Laskeminen on aina ollut mulle henkireikä. Oli helpompaa laskea vähän kovempaa ja enemmän kuin kohdata omia negatiivisia tunteita. Lumilautailu oli koko elämä. Ennen ajattelin, että tarvin pitkiä laskureissuja ja jotain muuta kuin tavallista arkea ollakseni onnellinen. Mutta on oppinut arvostamaan just niitä arjen pieniä ihania hetkiä. Nykyään lumilautailu on ihanaa omaa aikaa. Muu maailma katoaa laskiessa. Siinä ei mieti mitään muuta. Pään sisäinen möly katoaa. Metsässä ja tuntureilla on henkisesti niin hyvä olla. Päätettiin kuvata kaudesta laskuleffa. Oltiin jo suunniteltu haikkireissuja tuntureille ja Pohjois-Norjaan. Sovittiin, ettei liikaa ressata kuvaamisesta ja varsinkaan laskemisesta. Leffan kuvaaminen puski taas vuosien jälkeen itseä uudella tavalla eteenpäin. Oli inspiroivaa, että kuvaamisella oli joku muu tavoite kuin tuutata matskuja omaan Instagramiin. Lumiturvallisuuden opettelu toi varmuutta ja on vahvistanut omatoimista reittien suunnittelua ja päätöksentekoa erilaisissa maastoissa. Tää oli mun mielestä sellainen hyvän näköinen, että se nousi pikkuiseksi nyppyläksi ja sit se on aukea ja siinä on vähän... On tässä ainakin lunta. Tavoitteena ei ole enää vuoren huippu, vaan tulla takaisin kotiin. Mä oon Tiina, asun Rovaniemellä, kohta 40, 2 lasta, koira, tosi perusarkea. Oon laskenut lumilaudalla reilu 30 vuotta nyt, pääasiassa parkkia ja paippia. Viimeiset 3 vuotta mä oon vienyt mun omaa laskemista pääasiassa kuitenkin metsään ja vuorille. Oon pitänyt aloittaa tavallaan ihan alusta. Kaikki välineetkin oli mulle ihan vieraita. Mulla ei myöskään ollut mitään käsitystä siitä, mitä se yhden mäen laskeminen oikeasti vaatii. Aluksi mä jopa vihasin sitä ylämäkeen hiihtämistä. Ajattelin hetken, että ei tää kyllä ole edes mun juttu. On pitänyt opetella ihan uudenlaista nöyryyttä ja kunnioitusta omaa kehoa, mieltä ja luontoakin kohtaan. Asiat tapahtuu niin paljon hitaammin vapaalaskumaastossa kuin parkissa. Pitää oppia nauttimaan siitä koko matkasta. Ja jos sattuu löytyy sitä hyvää lunta, niin sen laskeminen on kyllä parasta, mitä mä oon lumilaudalla tehnyt vuosiin. Mutta senkin on kyllä oppinut hyväksymään, että se lumi voi olla välillä ihan skeida, ja aika usein se kyllä onkin. Oon seurannut nyt 20 vuotta maailman parasta lumilautailua tosi läheltä, ja se on vaikuttanut mun ajatukseen siitä, minkälaista materiaalia on sopivaa julkaista. Ajatus romuttuikin melko nopeasti siitä, että miltä mä olisin halunnut, että se mun omakin laskeminen näyttää. Olis mukamas pitänyt uskaltaa heti mennä jonnekin jyrkille ja proppeihin, vaikka ne pienetkin jutut kuumottaa mua edelleen tosi paljon. Teki kuitenkin mieli kuvailla pitkästä aikaa, ja yhdessä päätettiin, että kokeillaan. Ihan vaan puhelimilla, katsotaan mitä siitä tulee. Mä oon työstänyt nyt mun omaa suhtautumista laskemiseen tämän kuvausprojektin kautta. Löytänyt lempeämmän tavan olla. Silleen, että ne pienetkin jutut on tosi okei. Ja jos tuntuu kivalta, niin se on tarpeeksi hyvä syy kuvailla kavereitten kanssa. Täällä on niin kaunista. Mie on Eppu ja on kotoisin Rovaniemeltä. Oon lumilautailu 3. luokalta lähtien. Mulle lumilautailu on aina ollut harrastus. Nykyään tätä voisi kutsua tavaksi elää. Mitä hiihellään? Pienestä asti on vanhempien ja sisarusten kanssa kulkenut puuterilumen perässä. Viikonloput oltiin talvisin lähes aina tunturissa.
Tätä elämäntapaa on nyt itsellä ollut mahdollista jakaa omille lapsille. Laskemisen merkitys on muuttanut muotoaan nykyisessä arjessa ja myös omat ystävien kanssa tehdyt reissut on tärkeitä. Rinteessä tai metsässä sitä pääsee vaan niin irti siitä normista ja silloin on helppo elää hetkessä. Tykkään nykyään laskea lumilaudalla ja lumisurfilla sitä, mihin milloinkin on parhaat olosuhteet. Lumisurffaus on viime vuosina tuonut taas erilaisen vapauden tunteen laskemiseen ja onnistuneet käännökset ja pienetkin dropit ilahduttaa. Laskuleffan tekeminen on ollut pidempään mielessä, mutta laskiessa on niin hätäinen, ettei meines malttaa odottaa kuvaussäätöä. Ehkäpä myös se kynnys omaa laskemista kohtaan ja sitä, miltä se videolla näyttäisi, on ollut turhan korkea. Kurssille! En ehkä lähtisi heti suoraan tontista, vaan mä lähtisin jostain. Sen takia tässä on tuolla näkyy toi traktori, mutta koska Miten se männä? Hyvin! Pystyy puhumaan. Taana, mitä fiiliksiä? Hyvä. Kyllä tänne on töitä tehty. Täällä ollaan. Omilla jaloilla. Top of the world. Verstinden, here we go. Oppimatka. Okei, eli jälkiä pitkin, niin vähän niiden oikealta puolelta.
Hyvä päivä. Ootko kunnossa? Oli aika kiva. Oli. Yllättävän pitkälle pääsi. Kauden päättyminen on aina vähän haikeaa. Tuntuu vaikealta laskea se kauden viimeinen lasku. Uusi kausi tulee aina onneksi nopeasti, ja siitä jaksaa edelleen olla yhtä fiiliksissä kuin 30 vuotta sitten. Pohjana on niin vahva rakkaus lumilautailuun. Pohjaton rakkaus.